Fa-do-ba-doo-ba-doo-ba-dee-ya-bop. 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 Fa-do-ba-dee-ya-bop. Someone's got to be the hero. Someone's got to do the job. Someone's got to do the business. Someone's got to be the fool. Someone's got to be the hero. Someone's got to do the job. Someone's got to be the clown who's creating the sound that makes the world go round. Top star, rock star, shooting star, falling star, a hero and a sample success. I got gold-plated toilet tissue, money never is an issue. TV people call me as their guest. I got low-hanging trousers all the way to the top, all the things a homeboy could ever be. My life is so upgraded and my ego's so inflated, I've become an X-rated fantasy. Yeah. Someone's got to be the hero. Someone's got to do the job. Someone's got to do the business. Täällä me ollaan nyt kaupassa ja ostamassa vähän evästä miitinkiin. Vittu tuo on rahaa ja helvetti. Rahaa, mitä rahaa? Mitä sitä nyt on? Loppupääsiäis Sikaheitä se polttaa! Ei vaihdeta joo, vähintään. Se jää tänne ja tulee ja Matti myöhäiset. Olis siinä ollut hissi. Laitetaan taas. Niinku hyvä hissi. Tuli. Kato, siellä se oli jo käynyt. Paistattu vittu teille. Tämmönen yllätyslahja meiltä, mikä me Minulleko? ostaa, kun olet järjestänyt miittejä niin kivasti. Juurikin näin. Olkaa hyvä. Kiitos. Hyvä pojat. Olette niin hyvän näköisiä yhdessä. Puu. Takaisin tykin. Pitäisikö nyt sit oikein? Toinen seinään ja tietysti se näkee mikä siellä on. Mä oon yllättynyt. Nyt on sit joka jalalla. Hei vittu! Carmageddonin joku uusinta julkaisu. Tätä mä aina toivon. Carmageddonilla arvoa euro, niin uusinta julkaisulle yksi. Mistä oikein on pakattu? Yliopistot ja hakukohteet. Enkä mä nyt tyhjää paperin. Otetaan vessapaperista käärin. Kaikista. Kaikista peleissä vaihtoehtoja. Tuntimies voi taita tehdä. Mikä hyvä. Millään väliin. Uskotaan kyllä. Se väistelee oikeesti. Kes väistänyt? On kyllä ihan hieno. Yksi pommi vielä jäljellä. Harvinaisuuksia. Varo! Hei tapoitte kuitenkin, se oli hyvä. Älä anna mitään vinkkejä teiko. Jaa silti siinä. Niin. Luis niinku jakamalla painon tuohon sillalle, niin se ei menisi sit läpi, mutta kato kyllä se samalla tavalla tipahtaa. Sitä myös funsittiin, että se olisi se ratkaisu. Se kärmes venäläinen. Aika venäläinen. Tää läpimurto nyt. Sieltä se tulee, sä oot kusessa. Takasalla. Tää on kyllä oikein kunnon yritys ja erehdyspeli. No on todellakin. Kun luulee, että se on ratkaisu, niin sitten joku tekee jotain ja se on siis ollutkaan se. Ei se ollutkaan se. Voi. Eikä luultiin ollenkaan. Ei vittu. Luulit jo, että hävii Mä olin ihan varma.
Hyvä siipi. Kyllä se on kielin kättä. Semmoisia kielimiehiä. Joo. Miltä nyt tuntuu, voittaja? Ihan normaali tunnehan meikäläinen. Entä sinä, Käärmees? Nyt tuli tappio. Iso käärme. Ensimmäistä ei koskaan lasketa. Voi paska, nehän on niin. Ei oo sormet vielä Uutta putkeen, pojat. Käärmees, saat tästä voittaa. Onko... Mitä ei? Se on ihan selvä traveler, kun ollaan käsissä. No niin. Se voi olla niin. Onks nyt periaatteessa finaali? Ai, takaisin alkaa olla. No niin, se finaali päättyy hyvään. Ei tullut puhdasta hattua. Loistavaa. Horrostilla. Se lähtee ihan henkiin pois. Nuoli päähän, hevonen menee horrostille. Mutta kun mä oon jo tapellut jotenkin kanssa, siis se ainakin se mun heppaa. Kaiken voi tappaa mikä liikkuu. Okei. No niin. Mikäs sieltä oikein tuli perä? Susi vai näin? Voisi oikeastaan antaa tämän tappas. Onko se jousimieskin? Kokeilepa ampata tätä hevosta. Tää huita sen verran. Se viimeinen portaikko on hirveä, vaikka ei päästä teit pysäkkiseksi. Ui. Mut kyllä se voi päästä. Voi päästä. Oi oi! Oi. Oi leso! Vittu! Siinä saatana sydän pamppailee. Riskejä. Ei. Oi oi oi. Oi oi! Loistava loppu! Se on sama kuin mulla. Sama kuin Snakeillä! Se pitää ratkaista vaikka... Se oli Mut Snakeilla on vielä toinen. Joo. Niin Snakeillä on toinen. Onko tän pelin? Niin tehdään. No on siinä. On vähän kiri hei. Kato, se meni hyvin. Se meni tosi. Koko. Tää ainakin pokenta. Ei Kristus sentään, miten mä nyt noin? Nyt teleportta. Tää oli. Sama kuin mun kohtalo saatana. Ja se on. Oi ihan. Oi. Oi. Ja se on ainut häpeä pilkku, millä on ainut ihan mikä on tää. Taputuksia! Taputuksia! Ei, mä olin puhdisteltu. Ei, hyvä! Se oli viimeinen. No niin, jes. Olen Mitä Snake on kuollut taas tuolla? Joo, kun mä piti käyty katsoa, mikä peli se on. Mä just niinku pyrin siihen, Se on joku 5 euroa per sekunti, ja minä tulee englantiin. Et jos on pelattu, niin voi soittaa puhelusta. Mulla on kuven 2 vuotta budjettia, niin tää ei ole varsin. Onko muijaa vai? Paljon siistimpiä mulla tälleen. Part of your solution isn't ending the pollution, then I don't want to hear your stories told. I want to welcome you to Scatman's world.